päivää taas kaikille. Sam Pekiperuna täällä ja tänään jatkuisi Dirt Rally. Minä taas tänne kareeriin. Ja lähtö. Katsotaan, miten minä pärjään tänään Dirt Rallyssa. Toivottavasti minä pärjään hyvin ja voitan ja muuta. Mutta nyt sitten mennään taas kerran Michiganiin. Ja se on taas tämä sama rata. Ja nyt lähdetään ajaa. Things running smoothly. Hopefully we'll make the most of it in this one. Five, four, three, two, one, go. Kaasu on pohjaan! 110 over bumps, 150. Joo. Left, four long, keep in, don't cut, 150. Left, four. Oho. And right, six. Into left five. Selvä, minä voidaan nyt left tänne five, sisälle. Oi! Oho! The front right tire has gone. And right six long. 250. Väärä suunta, ei väärää suuntaa. Vaan tänne näin. Left six over crest. Dip. Right four long, keep in, 60. Niinpä, rengas on hajonnut. Right five. And right four, 60. Left six. And right four. And bump. And left six. Right five. And right four, post outside, 60. Left six, don't cut. And left four long, 80. Right five, keep right over crest, 60. Right five, keep right over crest, 60. Turn acute left, 60. Mä oikeastaan voi enää ajakaan mun autolla. Crest, 150. Right four long, tightens, keep in, don't cut. Into left six, 150. No pian ollaan maalissa! Nonni. Mä pääsin läpi tää. Tossa lukikin jo, että päästi ainakin tää läpi. Joku championship completed. Nyt mennään USA National Open. Nyt on vähän eri auto, Opel. Mä oon messissä mukana, hei. Dirt Rally.
Tervetuloa. Ajopaikka Twining Forest Club, Michigan, Amerikka. Michigan, Amerikka. Siinä on meidän Opel. Näyttää kyllä aika hyvältä radalta. Tää rata näyttää kyllä mulle sopivalta. 5, 4, 3, 2, 1, go. Ja noin. Left 6 over crest. Dip 150. Turn open hairpin right. Post outside. 60. Nyt on tällä pohjaa. Tällä pohjaan. Post outside. Yeah. Turn open hairpin left. Right 6, don't cut. Oh. And bump. And left 4. And right 6. Right 5. And no. Right 4, post outside. 200. Right 6 over crest. Disqualified. Mitä? Vai että tollanen? Okei, okei. 5, 4. Riittää, minä ajan nyt. Nyt on tällä pohjassa. Aina tää kohta on kamala. Post outside. Turn open hairpin left. Pakoputkissa vaan pamahtaa. Right 6, don't cut. Pakoputken pierre. And left 4. And right 6. Right 5. And right 4. Post outside. 200. Oh. Right 6 over crest. 100. Left 6, don't cut. And left 4 long, 200. Left 4 yeah. Long, keep in, don't cut, 250. Right 4 long, keep in, don't cut, 60. 60, don't cut. Don't cut. Mitä tää on oikeesti? Pelkkiä disqualifier, mä niinku koko ajan tulee pelkät kolaan. Mä vaan mä ikinä opin ajaa autoa. En visi, musta ei tuu hyvää rallikuskia, jos musta tulee rallikuskisoona. Ei varmanakaan tuu hyvää. Ei todellakaan. Kaikki nää mutkat. Niin niistä mä en kyllä todellakaan pidä. Okei. Taas kerran Michiganiin. Nyt on näköjään aamu. Tai ilta. Fast but smooth, please. Selvä, selvä. Five. Right 4 to dip. Keep middle over crest. Left 5. Right 6. And left 5. 40 through dip. Right 6 over crest. Don't cut. Right 5. Don't cut. And right 4. Don't cut. 80. Right 4 long. And right 6. 100. Left 6. Don't cut. And left 4 long. 200. Left 4 long, keep in, don't cut, 250. Right 4 long, keep in, don't cut, 60. Why is that? The front right tire has tällaista. Gone. Ja taas kerran lähti pyörä. Right 5.
and right 4, 60. Right 5, keep right over crest, 60. Turn acute left, 60. Crest, 200. Stop. Over bumps, 60. Right 6. And left 5. 40 through dip. Right 6 over crest. Left 6. And right 4. And bump. And left 6. Right 5. Keep right over crest, 60. Turn acute left, 60. Left, 4 long, keep in, don't cut, 100. Right 5. And right 4, 60. Left 6 through dip, water splash, right 5. And left 6, 150. Water temp is high. Right 4 long, keep in, 60. Crest 60. Turn acute right, 60. Post outside. Keep left over crest. Left 5, 60. Right 6. Into left 4 long, opens, keep in, don't cut, 200, over finish to stop. Okay, slow down for the marshals. Okay, not placing as high as we'd like. Let's push on the next stage. Okei, mutta tämä video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, pankaa like. Ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilanneet. Mutta joo, ei mulla muuta. Se oli Pekin Peruna täällä.